Olon syvin olemus on tietysti tarjota pohjoismaalaista ruokaa ja makunautintoja ja sitten sitä kautta sitten niin kuin vahvistaa sitä tekemistä, mitä me osataan täällä Pohjoismaissa. Piivinpaistamisen tietysti tärkein homma, missä lähtee, on tietysti se raaka-aine, mutta sitten toisena sieltä tulee selkeästi se, että meillä on kunnon pannu. Ja siinäkin tarkoitus on se, että kun me lähdetään paistamaan, me laitetaan pannu siihen puolen väliin, jolloin se saa rauhassa kuumentuasi. Että se idea, että kun se on tasaisen lämmöllä koko aika, ei maksimilämpöä missään vaiheessa, ei sitä ei tarvitse koskea, vaan se pannun ominaisuus, mikä siinä on paras, niin se pitää sen tasaisen lämmön päällä. Vasikan katenkorvaan taas ihan samat lainalaisuudet kuin siinä pihvissä. Laitetaan öljy, laitetaan valkosipuli, pidetään sillä keskilämmöllä, ei nosteta missään vaiheessa. Lopuksi lisätään voi ja niin kuin pumpataan sitä periaatteessa koko aikaista, jolloin se saa sen heran sinne lihassyiden sisälle, joka antaa vielä enemmän makua siihen. Ruokahan on yksi tekijä siinä, että ihmiset on ne kotona tai ravintolassa tai saunalla, niin kokoontuu siihen yhdessäoloon. Niin se on se tärkeä ruoka, vaan yksi elementti, joka vaan vahvistaa ja koko nämä ihmiset yhteen.